Kuvittele sellainen kamppailulaji, jonka perimmäinen tavoite on oikeastaan varmistaa, että hyökkääjäsi selviää koko tilanteesta täysin terveenä. Joo, tuo kuulostaa kyllä aika absurdilta. Niin kuulostaa. Laji, jossa onnistumista ei mitata ollenkaan sillä, kuinka nopeasti saat toisen tyrmättyä. Aivan. Vaan sillä, pystytkö estämään sen, ettei kumpikaan osapuoli vahingoitu. Se sotii tavallaan täysin sitä sellaista perinteistä toimintaelokuvista tuttua kuvaa vastaan. Siis sitä, missä kaksi ihmistä menee kehään ja vain toinen kävelee sieltä voittajana ulos. Se on todellakin ihan täydellinen vastakohta sille sellaiselle nollasummapelille, mihin me ollaan tottunut. Nimenomaan. Yleensähän me ajatellaan, että konfliktissa on pakko olla aina voittaja ja häviäjä, että se vahvempi vaan dominoi ja heikompi murtuu. Mutta sitten on tämä japanilainen laji, eli Sorinsi Kemppo. Me ollaan tänään koottu tälle meidän tutkimusmatkalle sellainen, aikamoinen pino näitä historiallisia tekstejä, virallisia lajioppaita ja analyysejä. Niitä oli kyllä melkoinen määrä. Oli todellakin. Ja mitä syvemmälle näihin lähteisiin uppoaa, sitä selvemmäksi käy, ettei kyseessä ole penkkä itsepuolustusjärjestelmä. Se on pikemminkin, sanoisinko, käyttöohje jokapäiväiseen elämään. Kyllä, juuri näin sen voisi tiivistää. Ja tämä on suunnattu erityisesti sellaiselle ihmiselle, kuten just sulle siellä, joka kuuntelet tätä, jos sä satut etsimään työkaluja selvitä modernin elämän työpaikan konfliktien ja sen ihan oman jaksamisen ristipaineessa. Mikä on aika yleistä nykypäivänä. Todellakin, joten tänään meidän tehtävä on purkaa nämä lähteet auki. Siis ihan konkreettisesti, miten tällaisen japanilaisen kamppailulajin filosofia voi oikeasti auttaa sua vaikka huomisessa aamupalaverissa? Niin, ja ymmärtääksemme tämän koko kuvion, meidän on mentävä hetkeksi ajassa taaksepäin. Okei, mihin asti? Tarkalleen ottaen vuoteen 1947. Shorinji Kempon perusti silloin mies nimelten Doshin So. Aivan sodan jälkeen siis. Juuri niin. Ja hän ei siis suinkaan luonut tätä lajia missään tyhjiössä tai rauhallisessa temppelissä, vaan hän on ihan juuri palannut Mantsuriasta takaisin sodan runtelemaan Japaniin, toisen maailmansodan jälkeen. Ja se tilanne siellä oli varmaan aika karu. Se todellisuus, mihin hän palasi, oli täydellisen lohduton. Koko yhteiskunta oli romahtanut. Ja siis siellä ei ollut puutetta vain ruoasta tai asunnoista, vaan tuntui, että ihmisten koko moraalinen kompassi oli jotenkin kadonnut. Oho, niin kuin kaikki inhimillisyys oli poissa? Tavallaan joo. Hän näki päivittäin, kuinka ne vahvemmat käytti ihan häikäilemättä hyväkseen niitä heikompia. Se epätoivo oli muuttanut ihmiset aivan julmiksi. Tuollaisessa tilanteessaan sitä voisi äkkiseltä ajatella, että ratkaisu olisi vain opettaa niille heikoille, miten tappella takaisin. Että tehdään niistäkin kovempia. Sitä voisi hyvinkin luulla. Mutta Dolsin So teki ihan täysin päinvastaisen johtopäätöksen tästä kaikesta. Mitä hän sitten ajatteli? Hän oivalsi jotain hyvin perustavanlaatuista, kun hän tarkkaili sitä kaaosta. Hän kiteytti sen lähteiden mukaan tämmöisiin sanoihin, että kaikki riippuu ihmisen laadusta. Ihmisten laadusta? Okei, avaa vähän. Siis mikään poliittinen järjestelmä, mikään uusi laki tai sääntö ei voi koskaan toimia, jos ne ihmiset siellä taustalla on moraalisesti korruptoituneita tai jos he on vaan liian pelokkaita toimimaan oikein. Aivan. Eli säännöistä ei ole hyötyä, jos kukaan ei noudata niitä oikeudenmukaisesti. Juuri niin. Hänen tavoitteenaan ei siis todellakaan ollut luoda mitään tappelijoita. Hän halusi rakentaa koko sen yhteiskunnan uudelleen. Melkoinen tavoite. Kyllä, ja se vaati sellaisia ihmisiä, joilla on nimenomaan myötätuntoa, rohkeutta ja vahva oikeudentunto. Ja tämän kaiken ytimeksi muodostui sitten ajatus, joka kuuluu näin. Puolet omaan onnellisuuteen, puolet muiden onnellisuuteen. Wow. Puolet omaan onnellisuuteen, puolet muiden onnellisuuteen. Tuo kuulostaa todella kauniilta. Mutta ollaanpa nyt ihan rehellisiä. Joo. Jos sä olet siellä kuuntelemassa tätä ihan täysin loppupalaneina raskaan työviikon jälkeen ja tuntuu, että maailma kaatuu päälle, niin tuo lause, se tuntuu aika raskaalta vaatimukselta. Se on kieltämättä totta. Miten sä mukaan voit alkaa auttaa ketään muuta tai rakentaa yhteiskuntaa, jos et sä edes itse pysy kasassa? No tuo on täsmälleen se ongelma, mistä koko tämä lajin harjoittelu lähtee liikkeelle, koska eihän se niin mene, että pystyisit
muuttamaan maailmaa tai auttamaan ketään muuta, jos sä olet itse ihan rikki. Niin just, se happinaamari ensin omille kasvoille. Nimenomaan. Ja oppaat korostaa koko ajan sitä, että yhteiskunnan muuttaminen alkaa ihan aina siitä yksilöstä. Sinun on aloittava sieltä omasta itsestäsi ruohonjuuritasolta ja siitä, miten sun oma keho ja mieli toimii yhteen. Okei, pysähdytään tähän hetkeksi. Tämä kehon ja mielen yhteys. Tämähän on sellainen asia, mistä me ollaan kaikki luettu jostain naisten lehdistä tai hyvinvointiblogeista 1000 kertaa. Et muista hoitaa kehoa ja mieltä. Joo, se on kokenut pienen inflaation. Se on vähän sellainen klisee nykyään. Mutta kun mä luin näitä lähteitä, huomasin, että ne menee tässä paljon syvemmälle. Ne ei puhu vaan jostain yhteydestä, vaan siitä, että ne on pohjimmiltaan yksi ja sama asia. Että ne on täysin erottamattomat. Kyllä, se ei ole mikään sellainen kaunis metafora, vaan ihan biologinen fakta. Tässä lajissa tätä konseptia kutsutaan nimellä Kensen Ichinjo. Kensen Ichinjo, eli kehon ja mielen ykseys. Juuri niin. Ja jos katsot tätä ihan modernin fysiologian kautta, se käy aivan järkeen. Mieti vaikka, kun sä koet jotain ihan valtavaa henkistä stressiä töissä, eikö? Joo, niitä päiviä riittää. Niin, se stressi ei jää vaan sinne sun päähän. Sun keho reagoi siihen ihan välittömästi. Aivan, verenpaine nousee ja sillain. Niin, kortisolitasot nousee pilviin, sun hartiat menee ihan jumiin, jopa sun ruoansulatus hidastuu. Mieli komentaa sitä kehoa ja usein vielä ihan täysin alitajuisesti. Näissä lähteissä oli tästä muuten ihan loistava sellainen arkinen esimerkki. Joo, kerro. Siis se, kun joku yhtäkkiä säikäyttää sut nurkan takaa, sun mieli on se, joka havaitsee sen uhan, mutta se keho on se, joka tekee sen fyysisen reaktion. Niin, sä hätkähdät. Sydän alkaa heti hakata ja kädet hikoa ennen kuin ehdit edes tajuta koko asiaa. Ja mikä parasta, tämä sama toimii täysin toisinpäin. Miten niin toisinpäin? No, mieti vaikka sitä kertaa, kun olit todella kovassa flunssassa, makasit sängyssä päivätolkulla ja keho oli täysin uupunut. Miten sun mielelle kävi silloin? Joo. Kyllähän se vetää mielen ihan harmaaksi. Niin just. Se muuttui synkäksi, mikään ei kiinnostanut, olit varmaan ärtynyt ja ehkä vähän jopa masentunut. Sä et vaan mitenkään voi ajatella itseäsi henkisesti terveeksi tai vahvaksi, jos sun keho on sillä lailla sairas ja heikko. Nimenomaan. Ja juuri tästä syystä pelkkä kuntosalilla rehkiminen 5 päivänä viikossa ei tee susta kokonaista ihmistä, eikä toisaalta myöskään pelkkä sohvalla istuminen ja meritoiminen riitä. Niitä on pakko tehdä yhdessä. Joo, koska ne ruokkii toinen toistaan. Kun sä liikut fyysisesti, sä purat sitä sinne kehon varastoitunutta stressiä. Kun se fyysinen jännitys vihdoin laukeaa, sun mielen on yhtäkkiä paljon helpompi rauhoitua. Tuo on totta. Ja sitten kun sun mieli on taas kirkas ja tyyni, sun fyysinen suorituskyky myös paranee. Ja tämä nimenomaan on sen uuden harrastajan ihan ensimmäinen läksy. Lopeta sen kehon ja mielen kohteleminen ikään kuin ne olisi 2 erillistä projektia. Okei, tämä on loistava neuvo, mutta hei, tästä syntyy kyllä heti uusi ongelma. Ai mikä? Se mainitsit aiemmin sen Dosingson-ajatuksen siitä onnellisuudesta. Puolet itselle, puolet muille, joten oletetaan nyt, että minä siellä uutena harrastajana olen tehnyt tämän oman työni. Keho ja mieli on täydellisessä tasapainossa ja olen vahva ja tyyni. Kuulostaa hyvältä. Mutta enhän mä elä missään tyhjössä yksin. Miten ihmeessä mun pitäisi sitten toimia muiden ihmisten kanssa? Ja erityisesti silloin, kun maailma ympärillä ei olekaan reilu tai ystävällinen. Tuo on itse asiassa ihan kriittinen kysymys, koska pelkkä se oma sisäinen sentila ei kauheasti auta ketään silloin, kun sä kohtaat ihan oikeaa epäoikeudenmukaisuutta. Niin, että se voi vaan hymyillä silmät kiinni. Nimenomaan. Ja tästä lähteessä on ihan pysäyttävä lainaus. Se menee suurin piirtein näin. Oikeus ilman voimaa on voimatonta, voima ilman oikeutta on väkivaltaa. Oikeus ilman voimaa on voimatonta. Vau, tuo on kyllä valtavan voimakas ajatus. Eikö olekaan? On. Mä yritin miettiä tälle jotain analogiaa. Ihan meidän nykyihmisten jokapäiväisestä elämästä, sitä työelämän arjesta. Kuvitellaan vaikka tällainen tilanne. Olet isossa palaverissa työpaikalla. Sitten sä yhtäkkiä huomaat, että jotain sun kollegaa kiusataan siellä. Joo, ikävä kyllä. Aika tuttua monessa paikassa. Niin. Häntä vähätellään toistuvasti muiden edessä ja ehkä hänen ideansa tyrmätään sillain naureskellen.
Ja sulla siellä nurkassa saattaa olla ihan valtavasti empatiaa ja rakkautta sitä kollegaa kohtaan. Susta tuntuu tosi pahalta hänen puolestaan. Kyllä. Mutta jos sinulta puuttuu se voima, eli rohkeus avata suusi, tai sulla ei ole sellaista sosiaalista pääomaa puuttua siihen tilanteeseen, tai ihan vaan kyky argumentoida sitä kiusaajaa vastaan, niin hän sä pysty auttamaan häntä. Sä istut siellä vain hiljaa ja katsot vierestä. Aivan, sä olet voimaton. Just. Kaikki se sun sisäinen empatia on täysin hyödyttämästä sille uhrille, jos et sä pysty muuttamaan sitä konkreettisiksi teoiksi. Tuo on todella osuva esimerkki. Ja toisaalta mietti sitten sitä kiusaajaa siellä samassa palaverissa. Hänellä saattaa olla ihan valtavasti valtaa ja voimaa. Ehkä hän on kovaäänisin tai sitten jossain esihenkilöasemassa. Joo, se on usein näin. Mutta koska häneltä taas selvästi puuttuu oikeuden tunto ja empatia niitä muita kohtaan, hänen voimansa on pelkkää väkivaltaa. Se on muiden jyräämistä, ei ehkä fyysistä, mutta henkistä väkivaltaa. Mutta odota. Tässä on jotain, mikä mua nyt hieman kaihertaa, kun tätä ajattelee eteenpäin. Kerro vaan. Koko ajatus voimasta, eikö tuon voiman kasvattaminen ole jo itsessään vähän aggressiivista? Jos tavoitteena on kerran luoda täysin rauhanomainen yhteiskunta, eikö meidän pitäisi yrittää pyrkiä kokonaan eroon voimankäytöstä? Se on erittäin yleinen harhaluulo, että rauha automaattisesti tarkoittaisi jonkinlaista heikkoutta tai alistumista. Shorinji Kemposta tätä nimenomaista voiman ja rakkauden tasapainoa kutsutaan lajin termillä Riki Ai Funi. Riki Ai Funi. Okei. Okay. Kyllä. Ja se perusajatus siinä on, että sinun on nimenomaan aivan pakko olla vahva, jotta sä voisit olla aidosti hyvä. Ai, pakko olla vahva. Kyllä. Sitä omaa vahvuutta ei kasvateta ollenkaan siksi, että voisit dominoida muita tai pätteä, vaan siksi, että sulla oikeasti olisi niitä resursseja suojella sitä, mikä on oikein. Koska mieti, jos sä olet heikko ja pelokas, sä et voi edes suojella itseäsi, saate sitten ketään muuta siellä ympärilläsi. Aivan. Dosin So korosti tätä jatkuvasti. Rakkaus, jolla ei ole minkäänlaista kykyä puolustaa itseään tai muita, se on traagista. Okei, nyt mä ymmärrän. Joten meidän täytyy todellakin olla vahvoja, jotta pystymme tukemaan sitä oikeutta. Mutta viedäänpä tämä vielä askeleen pitemmälle, ihan sinne äärimmäiseen pisteeseen asti. Joo, mennään vaan. Mitä sitten tapahtuu, kun ne pelkät sanat eivät enää riitä? Sanoit aiemmin sen palaveriesimerkin, mutta kuvitellaan eteen tuleekin tilanne, jossa joku ihan oikeasti hyökkää suteen sun kimppuun fyysisesti tai on vaikka aivan äärimmäisen aggressiivinen. Se on valitettava mahdollisuus aina. Niin, jos kerran voimaa ja oikeutta pitää jotenkin nätisti tasapainoilla, niin miten ihmeessä ihminen toimii tuollaisessa uhkatilanteessa vahinkoittamatta toista? Eikö silloin ole yksinkertaisesti aivan pakko satuttaa, jotta voisi selvitä tilanteesta voittajana? Tässä kohtaa tämän lajin filosofia erottuu kyllä todella monista munista systeemeistä, mitä me tiedetään. Ensisijainen sääntö oppaissa on ihan aina puolustus ensin ja hyökkäys vasta sitten. Okei, ymmärrän. Tätä periaatetta he kutsuvat nimellä shushukoju. Mutta se todellinen taika, se piileekin oikeastaan siinä, mitä sä teet sen jälkeen, kun sun on lopulta pakko toimia fyysisesti. Mitä sä silloin teet? Se tavoite ei missään vaiheessa ole tappaa tai tuhota sitä vastustajaa, vaan auttaa häntä ja eräällä tavalla herättää hänet siitä raivosta. Ja tätä konseptia kutsutaan nimellä Fushatsu Katsujin. Älä tapa, vaan anna elämä. Okei, ja nyt mulla on ihan pakko haastaa sua vähän. Anna tulla. Koska kun mä luin itse näitä samoja lähteitä ja niitä oppaita, siellä ihan selvästi ja yksityiskohtaisesti kerrotaan myös, miten tämä kaikki konkreettisesti tehdään. Sä sanoit äsken, että tavoite on muka auttaa ja herättää. Niin sanoi. Mutta ne lähteet kuvaa hyvinkin tarkkaan, kuinka tässä lajissa käytetään tämmöisiä iskuja, jotka kohdistetaan itämäisen lääketieteen tuntemiin akupunktiopisteisiin, eli meridiaaneihin. Niin miten ihmeessä, siis mieti, viiltävän kivun tuottaminen toiselle ihmiselle, miten se voi olla kenenkään mielestä mitään auttamista, se kuulostaa musta aika raalta. Tuoni on erinomainen huomio, ja mä ymmärrän, että se kuulostaa kyllä ensikuulemalta aivan ristiriitaiselta, mutta mieti hetki. Mitä kipu oikeasti tekee, kun sitä katsotaan biologian ja psykologian kautta tällaisessa kontekstissa? Okei, no mitä se tekee? Kun ihminen on täyden raivon vallassa ja hän hyökkää, hänen kehonsa on ihan tupeten täynnä adrenaliinia, eikö niin? Joo, se on varmaan semmoinen putkinäkö päällä. Täysin putkinäkö.
Hän ei silloin ajattele yhtään järkevästi. Jos sinä vastaat tällaiselle hyökkäykseen, vaikkapa murtamalla hänen käteensä poikki tai iskemällä hänet kerrasta tajuttomaksi maahan, sä aiheutat hänelle luultavasti elinikäisen vamman. Tai pahimmassa tapauksessa vaikka jonkun aivovaurion. Aivan, se vahinko on pysyvä. Just näin. Olet käytännössä tuhonnut hänet ihmisenä. Mutta entä se kipu sitten? Se akupunktiopiste? Se on eri asia. Kun kipu kohdistetaan todella tarkasti tällaiseen meridiaanipisteeseen, se aiheuttaa siihen hyökkäjän hermostoon aivan välittömän shokkireaktion. Kuin joku sähköisku. Vähän niin, mutta se ei riko kudoksia, se ei murra luita, eikä siitä jää mitään pysyvää vammaa loppuelämäksi. Mutta se kipu itsessään on niin akuutti ja niin yllättävää, että se vie siltä hyökkäjältä ihan täysin kyvyn ja myös halun jatkaa sitä taistelua. Vau, okei. Potilasta silmänräpäyksessä takaisin todellisuuteen. Ja se kommunikoi hänelle äärimmäisen selkeästi, että tämä ei nyt toimi, sun on parempi lopettaa. Kipu on ikään kuin kieli, jota se adrenaliinihöyrynenkin keho vielä ymmärtää. Vau! Joten kipua ei käytetäkään minään rangaistuksena, vaan se on kirjaimellisesti kommunikaation muoto, silloin kun ne tavalliset sanat eivät todellakaan enää riitä. Tuo on aika syvällistä. Täsmälleen. Ajattele tätä. Jos sä nöyryytät vastustajas tai sä tuhoat hänet täysin fyysisesti, sä luot vain ja ainoastaan uutta katkeruutta maailmaan. Sä teet hänestä itsellesi vihollisen loppuiäksi ja hän luultavasti etsii kostoa ennemmin tai myöhemmin. Niin just, se kierre ei lopu koskaan. Ei lopu. Mutta jos sä pystyt pysäyttämään hänet tehokkaasti ja pystyt tavallaan osoittamaan, että katso, minä pystyn kyllä hallitsemaan tätä tilannetta ja sua, mutta en silti aio tuhota sua. Sä annat hänelle mahdollisuuden miettiä tekojaan ja jopa muuttua. Älä tapa, anna elämä. Se on sen Fusurkokujin katsujin idean ydin. Tiedätkö mitä? Tämähän on ihan täydellinen ohje myös sanallisiin konflikteihin. Esimerkiksi juuri sinne nykypäivän työpaikalle. Olet aivan oikeassa, se skaalautuu siihenkin. Mietin nyt sitä. Susunu koju, puolustus ensin. Eli älä koskaan hyökkää ensin sanallisesti. Kun joku haastaa riitaan vaikka kokouksessa, suojaa itsesi ihan vaan kuuntelemalla. Älä heti provosoidu takaisin. Nimenomaan pysy rauhallisena. Ja rakenna samalla se oma argumenttisi faktoilla. Ja sitten kun sun on aika vastata siihen hyökkäykseen, älä yritä tuhota sitä vastapuolta menemällä henkilökohtaisuuksiin tai nöyryttämällä häntä kaikkien muiden edessä. Koska silloin teet saman henkisen vaurion. Aivan. Koska jos sä teet niin, sä rikot hänen luottamuksensa suhun ihan lopullisesti. Se on aivan sama kuin sen särkymättömän luun murtaminen. Sen sijaan iske sinne väittelyn hermopisteeseen. Todella hyvä vertaus. Eikä. Aiheuta sillä argumentillasi riittävä kipu hänen logiikkaansa, eli osoita ystävällisesti, mutta jämäkästi hänen argumenttinsa aukot, niin että hänen on suorastaan pakko pysähtyä ja miettiä itse. Pysäytä konflikti rakentavasti, mutta älä tee hänestä sellaista ikuista vihollista itsellesi. Mutta tuo vaatii ihan uskomattomanta henkistä hallintaa. Ja juuri siksi meidän pitää myös ymmärtää, miten tällaista kykyä ylläpidetään. Miten ihminen edes rakentaa itsestään sellaisen henkilön, joka ei taitu paineen alla, mutta joka ei myöskään ole sellainen liian kova jyrä. Se on todellakin melkoinen taitolaji, uskoisin. Sitä se on. Ja tähän ne lähteet antavat aivan nerokkaan vastauksen ja sellaisen ihanan vertauskuvan. Tämä liittyy seuraavaan periaatteeseen, jota kirjoissa kutsutaan nimellä go, you, it tai kova ja pehmeä toimivat yhdessä. Aivan. Lajin fyysisissä tekniikoissa tämä kai tarkoittaa ihan suoraan sitä, että on olemassa kovia tekniikoita, kuten iskut ja potkut, ja sitten on niitä pehmeitä asioita, kuten sidonnat ja irrotukset. Mutta se itse vertauskuva, se puhui hampaista ja huulista. Hampaat ja huulet. Yksi Doshinson kuuluisimmista opetuksista. Kyllä. Kuvittele kuuntelijaa, että yrittäisit syödä päivällistä pelkillä hampailla, täysin ilman huulia. Ne hampaat on aivan äärimmäisen kovat ja vahvat, niillä pystyy kyllä puremaan kovaakin ruokaa ja rikkomaan asioita, mutta ilman niitä pehmeitä huulia, jotka joustavat ja mukautuvat ja jotka pitävät kaiken siellä suun sisällä kasassa, se ruokahan vain tippuisi sun suusta heti ulos, jätkä sä loppujen lopuksi pystyy syömään yhtään mitään. Juuri niin. Pelkkä kovuus ei toimi. Yksinään kumpikaan näistä ei toimi. Pelkät huulet ei todellakaan voi pureskella ja pelkät hampaat ei voi pitää mitään sisällään.
Ne tarvitsevat toisiaan jatkuvasti. Kova ja pehmeä on paketoitu yhteen. Se on aivan huikea metafora ihmisen toiminnalle muutenkin elämässä. Mieti sellaista ihmistä, joka on omassa elämässään pelkästään kova. Sillä on älyttömän tiukat säännöt, hän ei ikinä jousta mistään ja hän olettaa olevansa aina oikeassa. Tunnistan valitettavasti muutamankin tuollaisen tapauksen. Niin, ja tällainen ihminen on juuri kuin ne pelkät hampaat. Hän saattaa kyllä pintapuolisesti olla hyvinkin vahva, mutta hän on samalla todella hauras ja hän rikkoo tosi helposti kaikki ihmissuhteet sieltä ympäriltään. Jos tulee iso myrsky elämässä, se liian kova ja jäykkä puu katkeaa. Aivan. Ja toisaalta sitten taas ihminen, joka on pelkkää sitä pehmeää huulta. Hän joustaa aivan kaikessa, ei aseta koskaan mitään omia rajoja kenellekään ja yrittää vain miellyttää aina muita. Sellainen ihminen menettää oman muotonsa eikä koskaan saa vietyä mitään omia asioita läpi. Just. Joten sen kovan sisällä pitää aina olla jotain pehmeää ja sen pehmeän sisällä jotain kovaa. Sinun on tavallaan pystyttävä olemaan ihan täysin jämäkkä ja taipumaton omien perusarvojesi ja moraalisissa suhteen, ja se on se kova puoli susta. Mutta sitten taas siinä, miten sä konkreettisesti kohtaat muut ihmiset, sun on oltava joustava, empaattinen ja diplomaattinen, eli se sun pehmeä puoli. Kyllä, ja tästä päästäänkin siirtymään suoraan siihen ehkä tärkeimpään pointtiin. Miten ihmeessä näitä kaikkia vaikeita asioita ihan oikeasti harjoitellaan? Koska katos, mitään tästä et sä todellakaan voi oppia vain yksin jossain peilin edessä seisoen, etkä varsinkaan muiden kanssa kilpailemalla. Mikä tuo meidät eräseen ehkä kaikkein yllättävimmistä faktoista tämän lajin oppaissa. Siihen kilpailuttomuuteen. Joo, eli se periaate on kumite sut tähän. Harjoittelu tehdään aina pareittain, mikä on varmaan kamppailussa ihan selvää. Mutta se varsinainen juttu onkin tämä. Shorinji Kempossa ei ole minkäänlaisia kilpailuja. Ei sellaisia otteluja, joissa yritettäisiin voittaa se toinen tyyppi. Ei mestaruusvötejä siitä, kuka on kylän tai seuran paras tappelija. Ei voittajia eikä myöskään häviäjiä. Kyllä, se puuttuu täysin. Ja mun on kyllä ihan pakko sanoa tähän väliin, meidän tämä nykyyhteiskunta on aivan täysin ehdollistettu siihen, että ihan kaikesta pitää kilpailla. Todellakin, ihan kehdosta hautaan melkein. Just niin. Me kilpaillaan kokeiden arvosanoista koulussa, ylennyksistä siellä töissä, parhaista parkkipaikoista, jopa niistä sosiaalisen median tykkäyksistä joka päivä. Joten herää kysymys. Eikö tällaisen suoran kilpailun puute tee lajin harrastajista vain, yksinkertaisesti laiskoja? Eikö se just vie sen terävimmän kärjen ja motivaation pois siltä omalta kehitykseltä? Douginshin Soo oli tästä kyllä täysin eri mieltä. Hän ei nähnyt sitä laiskuutena, itse asiassa hän näki kaiken kilpailun ja varsinkin sen voittamisen ja häviämisen jatkuvan ihannoinnin suorastaan ihmiskuntaa tuhoisena asiana. Tuhoisena? Aika vahva sana. On. Lähteessä on häneltä lainaus, joka menee suurin piirtein näin. Jos elät vain voiton ja tappion maailmassa, et voi nähdä siellä ketään muuta kuin itsesi. Jos olet jatkuvasti huolissasi vain sen oman statuksesi säilyttämisestä, joudut väistämättömän pudottamaan muut tuoliltaan voidakseni itse nousta sinne ylöspäin. Pudottamaan muut tuoliltaan, herran jestas. Tuo kuvaa aivan täydellisesti todella monen modernin asiantuntijatyöpaikan dynamiikkaa. Eikä kuvaakin. Ja se johtuu siitä, että kilpailuasetelmassa se sinun oma voittosi vaatii melkein aina jonkun toisen ihmisen tappiota. Nollasummapeli taas. Ja kun sä elät jatkuvasti tällaisessa nollasummapelissä, jopa ne omat tiimikaverit tai työkaverit muuttuvat pikkuhiljaa vihollisiksi tai jopa pelkiksi välineiksi, joiden avulla sä voit ihan itse kiivetä sinne urallasi ylemmäs. Ja sehän myrkyttää työilmapiirin ja kaiken luottamuksen aivan täysin. Nimenomaan. Ja juuri tästä syystä Shorinji Kempossa harjoitellaan vain ja ainoastaan sellaisen puhtaan kumppanuuden kautta. Kun sä treenat sen sun parin kanssa, te molemmat otatte täyden vastuun toistenne kehityksestä ja turvallisuudesta, eikä vain siitä omasta. Te myös koette sen fyysisen kivun siellä täysin yhdessä, kun teette toisillenne erilaisia lukkoja tai sidontoja. Oho, tuo on totta. Ja tuo kivun jakaminen yhdessä, se opettaa ihan kirjaimellisesti fyysistä empatiaa. Sitä juuri.
kun sä tiedät ihan tarkalleen ja kehollisesti, miltä jokin nivellukko tai isku tuntuu sun omassa kehossa, sä et todellakaan halua aiheuttaa sitä turhaan sille toiselle parille. Mä alan ymmärtää tämän nyt kunnolla. Jos kerran tavoite on ihan alusta asti luoda rauhanomainen ja sellainen toisia vahvasti tukeva yhteiskunta, niin ethän se tietenkään voi rakentaa sitä sellaisen harjoittelun varaan, missä joka päivä opetellaan dominoimaan muita tai voittamaan niitä. Tavoitte on tulla vahvemmaksi yhdessä. Jos sinä kehityt vieressä, niin minäkin kehityn, koska me olemme yksi tiimi. Se on ihan käytännönläheistä ja jokapäiväistä myötätunnon harjoittelua. Se pakottaa sut näkemään ja ymmärtämään tilanteen molemmilta puolilta. Tänään sinne hyökkäät ja minä joudun puolustamaan, mutta ihan hetken päästä roolit vaihtuukin päinvastoin. Et sinä ei ole koskaan vain yksi yksittäinen yksilö, vaan olet koko ajan osa vähän isompaa kokonaisuutta. Kyllä. Okei, me ollaan nyt tällä tutkimusmatkalla käyty läpi nämä kaikki lajin perusperiaatteet, ja ehkä on aika vetää langat pikkuhiljaa yhteen sille, mitä tämä kaikki ihan oikeasti merkitsee sulle, joka olet siellä kuulokkeiden toisessa päässä. Niin, se arjen konkretia. Just, koska mehän ei missään vaiheessa puhuttu vain jostain vanhasta, pölyisestä, japanilaisesta taistelutaidosta. Me puhuimme koko ajan sun omasta arjestasi. Olitpa se sitten juuri nyt valmistautumassa johonkin tiukkaan neuvotteluun, yrittämässä löytää pienen hetken aikaa ihan itsellesi kaiken perhe-elämän kiireiden keskellä, tai vaikka miettimässä tänä iltana, miten sä kohtaat sen yhden vaikean kollegan töissä huomenna. Näihin kaikkiin löytyy sieltä vastaus. Nämä 6 ajatusta tarjoavat todella vahvan kompassin mihin tahansa näistä. Muista, että mielesi ja kehosi ovat yksi ja täysin sama koneisto. Hoida siis molempia, äläkää erottele niitä. Varmista, että sulla on aina sekä rakkautta ymmärtää muita ihmisiä, että rohkeutta ja voimaa seistä sen oikean asian puolella silloin, kun on pakko. Kun sä kohtaat konfliktin, yritä parhaasi mukaan pysäyttää se tuhoamatta vastatuolta. Anna hänelle elämä. Ole sisältä kova arvoissasi, mutta aina pehmeä tavoissasi ja kohtaamisissa. Ja ennen kaikkea, muista, että sä et täällä elämässä kilpailemassa niitä muita ihmisiä vastaan. Me kaikki ollaan rakentamassa tätä juttua yhdessä. Tuo on loistava tiivistys. Ja ihan tähän loppuun, ennen kuin me lopetamme, mä haluaisin jättää kuuntelijalle vielä yhden kokonaan uuden ajatuksen, ihan vain pureskeltavaksi. Mulla on tänään puhuttu siitä, miten tämä puolet omalle onnellisuudelle, puolet muiden onnellisuudelle ohjaa sitä yksilön kehitystä. Niin, sitä mikrotasoa. Kyllä. Mutta kuvittele hetki. Mitä tapahtuisi, jos me ottaisimmekin tämän ajatuksen ja laajentaisimme sen vaikka koko yhteiskunnan mittakaavaan? Tai edes sun ihan oman yrityksesi tai työyhteisösi kulttuuriin? Miten niin? Tarkoitatko jotenkin rakenteellisesti? Nimenomaan. Mitä jos menestystä ei enää yhteiskunnassa mitattaisikaan sillä perinteisellä mittarilla, eli sillä kuka voittaa eniten kilpailutuksia yritysmaailmassa, kuka kerää yksilönä itselleen eniten vaurautta tai poliittista valtaa, tai kuka kiipeää siellä organisaatiokaaviossa kaikkein nopeimmin sinne huipulle? Okei, no millä sitä sitten mitattaisiin? Mitä jos se elämän ainoa ja suurin menestyksen mittari olisikin vain se, kuinka monta muuta ihmistä sinä olet onnistunut nostamaan sinne ylös sinne itsesi mukana? Miten tuo muuttaisi kaikkea meidän poliittista päätösten tekoa? Miten se muuttaisi sitä, mitä me vaadimme johtajuudelta nykypäivänä? Se kääntäisi koko meidän nykyisen käsityksemme menestyjästä ihan täysin päälleen. Se todellakin muuttaisi aivan kaiken. Ja tuo ajatus itse asiassa tuo meidät todella hienosti takaisin suoraan siihen koko paradoksiin, josta koko tämä meidän tarkastelema laji alun perin on ihan lähtenytkin liikkeelle. Ehkä se kaikkein korkeatasoisin kamppailutaito elämässä ylipäätään on se, miten sä pystyt navigoimaan sen kaikkien päivittäisen haasteiden ja konfliktien läpi siten, että samalla sä kasvatat ja vahvistat myös niitä kaikkia ihmisiä sun ympärilläsi. Miten sä rakennat, etkä tuhoa. Juuri näin. Kiitos, kun olit mukana tällä syväsukelluksella lähteisiin kanssamme. Mä ihan todella rohkaisen sinua siellä miettimään näitä asioita, vaikka heti tänään. Ehkäpä sä löydät jonkun ihan oman tapasi yhdistää kovan ja pehmeän heti seuraavassa haastavassa kohtaamisessasi. Seuraavaan kertaan!